Tervetuloa taas sinne YouTubeen katsotella MC-poika ja nyt mä näytän tuota tutoriaali, miten tämä tehdään, niinku tämmönen pistonovi, tämmönen näin. Ihan helppo tehdä, on niitä helpompiakin tapoja, on suurin osa testiä, mä käytän vähän tämmöistä tekniikkaa ja täällä on näköjään aika pimeetä. Elikkä vaikka voi tehdä vaikka mä olen ja tää on ehkä liian vähän valoa. Joten tortet redstone, redstone repelterin, redstone tortsin, pressureplatin, stikipistonin ja sandstone. Mielestä siinä oli kaikki. Joten lähdetään tekemään. Aloitetaan. Näytähän. Näin. Mutta sitten tehdään tänne tämmöset. Niitä näyttää tältä. Sitten laitetaan redstone tähän näin. Jos ne laittaa väärää kohtaa, niin tapahtuu tämmöstä. Täytyy laittaa tuohon ylemmäs. Ja sitten laitetaan tähän tämmöset. Laitetaan tähän tuohon, laitetaan tähän tämmöset. Noin. Noin. Ja noin. Sitten avataan vähän maat. Laitetaan tänne nää. Näin. Mä teen yleensä tämmöisellä taktiikalla nää. Voi tehdä vähän omanlaista redstonesta, mut kunhan tekee vähän niinku nää tortsit, nää redstone-tortsikohat oikein. Niin muuten voi tehdä omanlaisen. Mä teen yleensä tämmösen. Ja niitä toisenlaisiakin pistonovia. Mä käytän näitä tämmösiä. Katsokaa nytten, kun mennään tästä. Mitä aukee. Sitten kun mennään tästä, ei tapahdu mitään, niin tää puolen täytyy tehdä sama juttu. En mä sitten kyllä. Ehkä ennen kuin mä nyt sanoin mitään. Noin. Noin. Joo. Tosta. Noin, noin, noin. En mä tosta, kun mä teen. Ja noin, nyt tää on niinku sillä tavalla, vaan jos peitetään nää kohdat, mutta pystyy peittämään tästä kohdasta, ei saa peittää, kun tulee tää kohta, koska jos peittää. Toi halkee tulee, ja toi ei halkee. Nyt hiljaa te. Noin. Joten toi täytyy pitää tolleen. Creeperi pois. Ja sitten tän kohan nää redstoneet voi peittää sillä tavalla, millä haluu peittää. Mä yleensä peitän ne tälleen. Kuten tuolla näitte tolleen. Mutta nyt mennään vaikka tästä. Lämmät aukee. Niin, tää on nyt tämmönen. Tämmönen. Mun mielestä aika yksinkertainen tehdä, mutta no, se oli tämmöinen ja toivottavasti opit uusia redstone-juttuja tästä. MC-poika ja näkemiin. Siis ihan kohta. You are now listening to the edog878.com radio. Hey, hey.